silloin kun muut istuu historian tulla, niin mä oon täällä reenaamassa ja mä saan siitä opintopisteitä. Kannuksen lukio-urheilulinja on tarkoitettu ennen kaikkea niille opiskelijoille, jotka haluavat yhdistää tavoitteellisen urheilun ja lukio-opinnot. Linjalle voi hakea minkä tahansa urheilulajin harrastajia. Parhaat urheilupuitteet Kannuksesta löytyvät yleisurheilijoille ja palvelulajien harrastajille. Mä tulin tänne urheilulinjalle sen takia, että saa pari lisäreeniä viikkoon hyvässä valmennuksessa ja tosi hyvässä porukassa. Opiskelu täällä on toisaalta tosi rentoa, mutta sitten kuitenkin tehdään ihan huolella kaikki asiat. Täällä opettajat joustaa huomattavasti enemmän, kun ne tietää, että meillä on muutakin elämää kuin vaan se lukio. Mun mielestä siisteintä täällä Kannuksen lukiossa on se, että meillä on tosi pienet ryhmät ja sen ansiosta tosi hyvä henki ja saa opiskella samoista asioista kiinnostuneiden ja motivoituneiden ihmisten kanssa. Meidän luokassa on tosi hyvä henki ja se näkyy esimerkiksi siten, että me tehdään paljon myös vapaa-ajalla eri asioita. Kannustetaan ja rohkaistaan toisia ja jopa rohkaistaan toisia tavoittelemaan niitä omia unelmia. Mä suosittelisin urheilulinjaa sellaiselle, joka haluaa urheilla tosissaan, mutta ei liian vakavasti. Jos sä haluat yhdistää tavoitteellisen urheilun ja opiskelemisen, niin tää on sulle sopiva paikka.